Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon World Next Orderin pariin. Lähdemme välittömästi autopilottilla karkuun, koska minähän olen saanut varoituksen ja kuten heti alkuun kuulitte, niin meidän kimppuun meinattiin hyökätä. Joten, let's go, karkuun, nyt, jou. Lähetäpä autopilotilla pois, niin ei oteta turhia riskejä. Meidän bondimme ja iloisuutemme ja kaikki mahdolliset asiat kärsivät siitä, jos me koko ajan pakenemme taistelusta. Hyvää päivää, Lilim, eikö minä? Sinä olet rimpulle ja minulla on hyviä uutisia. Ai, mitä uutisia? Piet, mun tuli Floatia. Onko se hyvä uutinen vai onko se huono uutinen? Hän meni areenalle. Uskon, että hän sopii sinne juuri hyvin. Kaupungin Prosperity on 77. Voi että on loistavaa, mutta valitettavasti me emme ikinä saa sitä lukua 69 kasaan. No. Materiaalit on mennyt sinne. Mitäs Kortsu tietää? Hei, mitäs Limppu tietää? Katapa tästä, eikö mitään, et sinä saa mitään. Joo, niin tosiaan kun mä enää muistanut edes, että Potamon kertoo mihin meidän kannattaa aina mennä. Tää on mun leikki joskus. Minä raportoin Jimonista ja Juno on vähän yksilläs. Modcapeillä on joku juttu. Modcape. Joo. Okei, tää ei puhu siitä Vamdemon tehtävästä mitään, mutta mä ajattelin, että yritetään ihan ensimmäisenä tehdä se Vamdemoniin liittyvä tehtävä. Eli se Turu Uiiaouuuiiemon, mutta katsotaas, onko mulla teltta korjattu ja näin. Mennähän vilikassiin. Moro, mitä jätkä tietää? Haluanko nää korjata sun telttasi? Joo, jäkää. Joo, siinä on teltta, sakli. Mene helemmin. Hyvä päivä, minun nimeni on Tentomon sama. Olen super Tentomon. Minä rakastan makra. Okei, se on hieno homma. Pidä tuo mieliala. Haista sinä kakka. Minä olen Tentomon sas. Okei, se on hieno juttu. Kyllä se on oikein loistava juttu, että sellaisesti niin kuin poliittiselta näkökannalta katsottuna se on oikein loistava asia. Loistava asia. Kyllä se on hyvä juttu. Sellesti. Juno, vähän niinkö silleesti. Vähän silleen. Kyllähän se tiiät. Joo, kyllähän minä tiiät. Kyllähän se tiiät, kyllä poika. Haluatko se ostaa minulta tavaroita? Kannattais ostaa poika tavaroita. No sinä pujitteli minua. Oo sinä hiljaa siinä. Minä olen Tentomon samasta ja minä olen samatta ja Sake on samatta. Et oo. Ai. Ei sitten. Minäpä en sitten olekas. Niin. Minä en sitten ole. En ole sitten se. Minä en ehdottomastikaan olekaan se. Joo, hyli. Okei. Okay. Sitten me menemme. Mä en oo ehkä lihafarmilla käynyt. Onko teillä nälkä, pojat? Vai ette sellaista? Voi olette te sitä mieltä, saadaanpa nähdä. Terve! Et pääse pellolle. Terve! Ja kuoriperunoita! Okei, hyvästi. Terve! Haista kakka! Jumala kakka! Mitä sä kätti? Haista kakka! Maija makkarat, oho. Maija makkaraperuna. Noniin, sit syödään. Syödäänkö? No syödään. Syödään. Eli syödään. Tapeta. Teräsbetoni liha. Tapeta kaikki. Lupa kaikki. Tapeta tuo liha tuosta. Tapaappa se kuule. Ja homma pelittää. Wow. Käydäänpä siellä tyrtsin luona.
Terve, Tyrtsi. Eikö ne meitä jotain? Na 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 na. Na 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 na. En mä tarvi mitään näistä. En tarvitse mitään näistä. Eikö ne meitä jotain? Se vaihtaa puuta tiistaisin, torstaisin ja lauantaisin. Vai se sellaista? Eikö emmiä puuta? Tietääkseni tarvinnut. Nähän kirjoitin sen johonkin ylös itselleni. Ei. Ei tyrännä mua, sä oot ihan hukassa nyt. Tsunamo! Joo. Terveppä terve! Minä oon Pinnasen Kyveemo ja minä aion haastaa sinut oikeutta. Joo, no me ei kyllä vielä hetkeenkään edelleenkaan saada sairaala päivitettyä, niin päivitetäänkö me välissä sitten vaikka... jotain. Treasure Hunter. Cha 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 cha. Chipi champa da chimpa da piki piki paka paka po. Joo, no noi on tommosia, mitä mä ei tarvita noitten... joo, kyllä. Joo, päivitetään tuo. Ravintola päivitetään seuraavaksi. Me joskus saadaan se sairaala päivitettyä sitten noin 23,5 vuoden kuluttua pyöristettynä siis. Okei, mitäs sitten? Mikä homma? Lähdetäänkö me sitten tappamaan kaikki? Odotetaanko me seuraavaan päivään? Vai? Mikä homma? Mikä ikäisiä te olette? 16 ja 18. Vais niin. Vai et sellaista? No, joo. Mennäänpä noin vaikka sitten... Mennään vaikka huomenna. Mennään huomenna noin hakkaa sitten se Turu IIEMO. Kysy, että mä auttaa ihan takuun varmasti. Mitä edes on? Mitähän me koulutettais teille? Anteeksi, en se ollut minä. Etkö sä usko, että en se ollut minä? En varmaan ollut minä. En ollut minä. Joo, näin. Nyt ne muuttua käy. Shikari Aruna. Shikari Naruto. Jou. Joulupukki jou. Jou. Okei, jou. Ahaa, juonako kahvit tässä välissä? Söittekö liikaa? Hyvä, ette. On hyvä homma. Ei liikaa kannata syödä, maha ratkeaa. Ja kaikkia itkettää. Niin kovasti itkettää. Eiks ollu hyvä biisi? Joo. Se on nyt sun lempibiisi. Shikkari arona. Kaikki itkettää. Voi ei. On niin surullista, kun kaikkia itkettää. Eiks oo tunteikas musiikkibiisi? Oletko sinä ikinä kuunnellut musiikkibiisiä? Ei mennyt mihinkään vessaan tarvitse. Onko täällä nälkäpojat? Onko nälkäpojat? Älkää ollut jo nälkäinen tie herroille mitään. Syödään minä porkkanat pois. Popsi popsi porkkanaa. Kakkapykylää se vahvistaa jo. Taveta. Syökää lihaa. Hyvälle maistuu. Taveta. No ei, ette te nyt väsähdä tässä välissä. Olisit voinut sanoa sen ennen kuin minä söin. Ennen kuin minä syötin sinulle sen porkkanen. Mä ajattelin, että oltais viimeisillä voimilla. Ihan sama. Hei, tiiäks mitä? Mehän koulutetaan viimeisillä voimilla. Vai onko homma nyt semmonen, että ei? Molemmat kun te ootte väsyneitä. No sitten mä syötin teille ihan turhaan ne porkkanat. Miksi pojat? Pojat! Ei näin. Ei se haittaa. Kyllä me varmaan yhden kerran sitä treenata.
Elikkä me laitettiin hopeeta ja strike porkkanaa näille. Hopea ja strike porkkana? Oletko sinä ikinä syönyt hopea strike porkkanoita? Kerro kokemuksia, oliko hyvä? No nyt ne on ihan sairaan vihaisia, ne kuolee vanhuuteen, mutta ei voi mitään. No niin, joko aletaan nukkumaan. Hei! No niin, Godzilla! Nukkukaa hyvin, huomenna tapetaan kaikki. Nukkukaa, kun olen aamun sukka. Syödäänkö me aamupalaa? Vai eikö? Ei vissiin syödä aamupalaa. Vai eikö syödään? No niin, sitähän minäkin. Ruokaa suoraan. Älkää olko niin salaperäisiä. Älkääkä peräsalaisia. Molemmille omenat. Ensin, näin. Se laittaa teidät iloiselle jonnekin. Sitten syötetään vielä lihaa. Syökää lihaa. Ja sitten vielä pikkulihaa. Tapeta. Jees! Hyvä! Sitten haetaan tämän päivän vehkeitä ja sen jälkeen saunotaan. Hyvä päivä! Kieli heiluu näin. Se on hieno homma. Joskus jopa väärin päin. Daadirlandirlanda. Ahaa, tavara! Tavara! Otakin. Kannattaa ottaa hyvä tavara. No. Hei, vieläpä se yksi meidän Devil Chippi tonne pankkiin, koska meillä nyt turhaan kauan ollut inventorissa jostain kumpaan syystä. Devil Chippi pankkiin. Sinne odottamaan. Odotusaikaa. Ei okei. Kyllä. Kyllä se niin on, joo. Apua, aivastus yrittää tulla. Aivastus ei! Tule! Terveydeksi! Kiitos. Jatavaaksi! Ei. Entä pellolle, ette pääse pellolle. Terve, minä olen ihan hyvä ystävä. Terve, minä olen blablabli. Jaa, okei. Katsotaanpas ihan ensimmäisenä, että mihin vissy meidät vie. Minä vaan omaa baby taikaa. Mod cape, ei me sinne olla nyt menossa. Ei kiitos. Ai, kuopa tylsää. Terve Birdrammo sama. Jaho, mä Chicago. Oi. No mennään. Mennään vaikka, joo ihan sama. Aika kallista, mutta mennään nyt tuonne vaikka. Aika kallista, etteikö itse sanoisi, mutta ainakin mä vähän oikasti. Hei, mitä Seppo kuuluu? Tarkistetaan vielä taas välissä nämä, että onko teillä nyt battlestatikit oikein. Hyvä sulla, että sä käytät vähän MP:tä. Simpukka käyttää täydet MP:t. Hyvä homma. Niin sitä pitää. Olenkos minä kunnossa? En oo. Ei sit. No niin. Let's go. Pizza boomers, yo. Halloween Hall. Kato, banaania. Banaaneita ja nauloja. Koko rahalla. Paljon materiaalia. Jatta. Hei, toi krankuvakama on vieläkin tuolla. Mä oon jo unohtanut. Onko mulle sanottu, että sitä ei saa haastaa? Vai onko mulle sanottu, että se pitää haastaa? Vai mikä homma? Oon mä vissiin se joskus kokeillut haastaakin. Ja mä oon sanonut siltä varmaan turpaa saman tien. Mutta hei, mitäs me kokeillaan? Vai ei kokeilla? Eikä. Mennään nyt sen turueimunin luo. Antaa olla krankuvakamoni oman onnensa nojassa. Joskus sitten, myöhemmin, mutta mä en nyt uskalla. En jaksa ottaa sitä riskiä, että joudutaankin juoksee karkuun tai kuolla tai jotain. Ihan sama. Turu ei moniin pitäisi olla heikompi. Vaikka tässä pelissä ei ole kyllä sen puolesta mitään logiikkaa. Se saattaa kyllä ihan hyvin olla rookien tasoinen vahvempi kuin megataso. Mutta katsotaan.
jos me nyt löydetään se meidän Turu IAUAIEmon täältä. En tiedä missä se täällä on, mutta kyllä se jossain varmasti on. Lähdetään kiertämään pakoja, jos pääsee löytyisi täältä jostain. Lähdetään ensimmäisenä väärään suuntaan. Joo, näin me teemme. No tarkistetaan, ettei se ole mitään tarkempaa infoa kertonut tämä meidän Vamdemon herramme. Anna minun miepärelläni nää logiikkavulkana. Okei, tämä on kuulemma helppoa. No hyvä. Sittenhän se on just hyvä, sopiva aloitus tähän. Tai siis sopiva, joo. Kyllähän ne helpot tehtävät kannattaa tehdä ensin alta pois. Kunhan tuo ei vaan huija. No mitä sinä haluat? Sori, mä menen tänne. Hei hei. Hei hei. Hei hei. Fire circuit. Mä en oikein hirveesti näe mitään, koska tää Examonin siivet on aina mun tiellä. Se on valitettava tosiasia. Jokaisella meistä on omat siivensä. Mä en näe mitään. Onks se täällä? Eikö täällä on tää? Meillä ei ole vieläkään jäätekniikoita tai vesitekniikoita tai jotain sellaista. Anteeks nyt vaan. Ei ole sellaisia. Yes. Yes. Mä osataanko me sellaisia? Katsotaan. Sorry, ei onnistu. Hei hei. Tuommoista. Joo. Käydään vaikka täällä näin. Joskus jopa väärinpäin. Tämä on kyllä niin kivaa musiikkia. Tulee ihan Okami mieleen. Okamihan tulee tähän plekkariin. Okami HDhan tulee tähän PS4:lle. Joulukuun puolella. Sen minä aion hommalta ja sitä mä pelaan koko loppuikäni. Enkä pelaa ikinä enää mitään muuta. Okay. Minä oon vaan Kreemo! Hei, käpä. Moro, mä oon Sake. Mä olen Sake Kreemo. Sake Kreemo! Sake Kreemo. Super Sake Kreemo. Kuka ei pärjää mulle? Ne. Minä oon Super Sake Kreemo. Niin, kato, kun sun Digimonitkin on vähän nälkäsi. Niin. Minä oon Super Sake. Super Sake! Joo, ei se täällä näkään se tullu ole. Ei ole täällä sellaista tänään. Ei ole sellaista tänään. Ehdottomastikaan ei ole sellaisia, ei missään nimessä. Pistetäänkö teltta pystyy? Syödään teltassa. Oletteko te ikinä syöneet teltassa? Hieno homma. Se on loistava juttu. Kokataan. Kokataan ja rokataan. Joo, tämmönen vaikka. Excellent! Ohoho! Onko sekin mahdollista? Loistavuutta. Sitten me voitais kokata vielä vaikkapa Mushroom Skeeveriä. Joo. Vetäis tähän semmoista poskehe, pojat. No. Sitten pistetään teltta nuri. Teltta on mä sen. Hahahaha. Yes. 13 dp:tä. Mihinkäs me sijoittaisimme? Mihinkäs sijoitettaa? Mihin sijoitettaa? Olikos täällä niihin materiaaleihin liittyvä? Täällä on materiaali. Joo. Selvä. Matskua jos pistettäis. Pistetähän matskut pystyhyn. Laitetaan vaikka
Aloitetaan metalli. Aloitetaan metallista. Sitten me voidaan pistää vielä vaikkapa... kivi. Kivi. Joo. Sitten meillä on taas vain 3 TP:tä, mutta hei, se on se elämä. Joo, ei ole turuimonia täällä, niin hän ei pääse sitten muualle. Hän minä tiedä, missä se on. Ai, missä se on. Minä vaan kerro. No kerro. Aho, me Ramonit suuttuu. Oliks tää ansa? Vuokraimon on täällä! Mutta se ei vastaa. Minä tiedä, missä se on. Mä en usko sun. Minä tiedä, missä se on! No kerro. En kerro. Hahaha. Mä vaan halusin kertoa, missä. Eikö siis tiedä? Ei, joo. Salveli, Sake, mikä sinä? Mikä sua vaivu? Katsotaanpas. Seuraavaksi voisimme vieraistaa. Tuolla jättiläis Platinum Sukamon. Se on tappava ja erittäin vaarallinen. Sitä ei saa lähestyä. Ainakaan silmät kiinni, tai voi käydä kipiä. Ne sinä pois siitä. Häipykää. Ei näy turuemonia tuollakaan, ei näy. Olemme aivan väärässä suunnassa. Ai. Etkö sinä näe? No ei tietenkään. No näjen. Tarvi hättääntyvä. Minä olen Platinum Sukamon. Minä jo tuota kaikki, jotka minun eteeni tulevat. No niin. Sitten mennäänpä johonkin eri suuntaan. Minähän sanoin, että tuo on väärä suunta. Sitten mä menin sinne, koska mä arvasin, että se on väärä suunta. Joskus väärinkin suunta voi olla oikea. Sitä elämä on minulle opettanut. Ai niin, sinähän suutut. Et saa mua kiinni. Et saa mua kiinni. Hahaha. Juokastaa taas vähän kahvia. Materiaalia. Digi-ding. Sitten mennään vaikka tänne. Sitten mennään tänne näin. Mä oon ihan hukassa. Mä olen hukassa. Onko siellä hukassa? Hyvä homma. Minäkin olin kerran hukassa. Jokaisella meistä on omat hukkautensa. Miltä sinun hukkasi näyttää? Onko sinun hukkasi susi hukka vai hukkasusi? Tuosta otetaan käpyjä. Se ei ole käpy. Kyllä se on käpy. Ai jo. Se ei ole käpy. Ei oo käpy, ei. Ei oo puhelin. Joo. Ei oo. No niin. Tääkin on varmaan väärä suunta, mutta mennään silti tänne. Ei se auta, ei auta litkut markkinoilla, ei. Tadaa! Minä olen Samamo. Minä olen Super Samamo. Sama. Oh. Paljon kakkaa. Oletko sinä ikinä kerännyt kakkaa talteen? Se on hyvä homma. Joskus jokaisella meistä on omat kakat housussa. Käännös katsoa, onko se täällä? Täällä onko tuo? Sinä Sakeli Omega Sodmo. Sakeli Suhuma en koske. Sä olet vaarallinen. Erittäin tappava ja hengenvaarallinen Omega Sodmon X. Mikä X? En mä tiedä, se on nyt Omega Sodmon X, okei. XXL. Na. Logiikka Volcano. Jokaisella meistä on omat logiikkansa. Onko sinulla mitään logiikkaa? Ei näy turuemonia täällä. Ei näy täällä turuemonia. Täällä on hyvin... tympäisevää ja kakka, eiköhän. Saakeli Examon, mä säikähdin sun. Examon tulee nurkan takaa. Nyt minä tulen. Joo, nyt se on. Kyllä minä on kovaa tulemaan. No se on hyvä homma. Pompernanimon. Pompovimon. Siinä on mennyt kohta koko lupnainen vuorokausi, kun ei ole löytynyt turuemonia. Ei ole löytynyt. Oh, hei. Ei ole sielläkään. Voi sit. Mut
otetaan mukaan vähän sieniä. Niistä tulee hyvää mieliä. Okei. Ei! Ei! Oi, anteeksi. Ja sitten täällä... ei ole varmaan täälläkään se, mutta mennään silti tuonne. Oliande. Moi Meteormon, mä meen tästä jos sappii. Pi. Voi jumalauta, kun ei löydy. Ei löydy sellaista. Täällä on Arresterdramo, mutta voisiko täällä samalla olla myös Erestartramo? Voi pojat, hei mennäks hakkaa nyt toi yksi? Ei me nyt pystytä. Mennäks hakkaa se? Mennään täällä turpaan. Mennään tää selkäsauna. Moi. Oh-oh! Lähdetään karkuun nyt. Karkuun nyt. No kyllä me oltais noin hakattu, mutta ei nyt. Ei hasketa aikaa. Ei. Kyllä nuo ehtiipi. Me olemme menneet koko ajan väärään suuntaan. Syvällä sisimmässä en tiesin sen. Olisin katsonut yhden eri paikan aluksi, mutta silti päätin mennä väärään suuntaan. Koska en minäkään aina voi oikeassa asioissa olla. Voi hiivatti, seksi Seppo on pihatti vatti. Ohjaa! Tuli seinä, palomuuri, pyllymuori. Se on semmonen homma, että tähdään se tänne suuntaan. Jos ei löydy täältäkään, niin sit mä oon kyllä niin hukassa elämässä kuin olla voi. Sakkeli, taas kun teillä on nelänkä. Ja se päivä on vaan luiskahtanut ohitsemme. Musiikkikin lakkasi yhtäkkiä. Harahi takana. Naikkonen. Sankeli! Koko ajan vuorokausi mennyt ja ei yhtä, ei. Ei turuemunia. Ja sitten kaiken tämän päätteeksi me kuitenkin hävitään sille. Voi jumalauta. Kyllä nyt itketään poika. Itketään yhdessä. Sit pian nää kuolee vanhuuteen nämä mun digimonit. Sit mun pitää yrittää uudestaan kehittää ne megatasoisiksi. Voi pojat, voi veljet! Tuskin maltan odottaa. No saa kyllä. Voi jumaliste. Voi jampa lumpa limpa lampa. Turuemon, sun on parempi olla täällä jossain. Ymmärrätkös? Siellä on Turu Iemon. Hei Turu Iemon. Moi Turu Iea. Birdramonit, menkää pois. Mitä sä haluut? Tää jätkä ei tiiä, sua kyllä ei tiiä. Joku sanoi tuu tänne, kuka ei. Ei kyllä tuu vielä. Anna Myöbrella takaisin. Myöbrella? En mä oo kuullutkaan Moosesta. Eikä tää kyllä oo myötis moni tavannukkaa. Vamdemoni. Unohda, etten minä oo sanonut mitään. Se vain lipsahti. Mä en tiedä mitään. Jaa, taistele mua vastaan, jos haluat tietää asioita ja astioita. Taistellaan. Aina taistellaan. No sehän kuolee samantien. No ei ollut haastava taistelu se. Ei ollut haastava. Antaa palaa! Yksi kysymys, miten tää voi olla? Mietitäänpäs nyt, että Vandemo on siellä Sakili Bone paikan siellä, ja siellä on ihan sairaanhulluja digimoneja. Ja sitä kautta me ollaan saatu tää tehtävä. Sitten sen kautta meidän pitää tulla tänne, hakkaa näin helppo digimo. Millä logiikalla tää on näin helppo, jos siellä paikassa, niin digimonit on niin saadaan vaikeita. Voi pojat, voi veljet, voi saakeli, nyt on kyllä semmonen varas liikenteessä, Joo, tää on oikeestaan niinku Arten mettästä ja tää jäpä, niin se on semmonen juttu, että joo, kyllä se näin on.
tää jätkä ei niinku tajunnukkaan silleest niinku, et silleest juuno vähän niinku, et se oli alkuperäinen omistaja. Mut silleen tää jätkä on niinku ihan musta uberella, aa. Joo, melekosta meininkiä. Joo, yks mon on niinku siinä ihan roskaa, kun joo monni, niin, joo. Toisen aarre on toisen roska. Joo. Ja tämäkö estää auringon valoa va? Minusta on vaan että ihan sopivalta, eikö siis silleen. Ei auringonvalo sitä tappanut, mutta ehkä se oli vaan muotikysymys tämä muiperella. Joo. Joo, minä, joo, kyllä tää nyt palauttaa sitten. Sinä sait myöperellan. Anteeksi ihan sairaasti ja juuna on vähän niinkö silleen. Joo, ja ehkä tää nyt silleen niinkö menis niinkö flaatia silleen niin, et joo. Turemo liittyy kapoke. Nyt meidän täytyy mennä ehdottomasti Vamdemonin luokse. Saakeli, sinä kesti puoli tuntia löytää Turujemon. No ehkä ihan, mutta melkein puoli tuntia kestää yks Saakeli, eikö kestä? Löytää yks Saakeli Turujemonsteri. Mitä mieltä olet asiasta? Menikö hyvin? No niin, hyvä homma. Nyt meillä on ihan sairaan pitkä matka mennä takaisin. Moi pojat! Moi veljet! Pitäisikö meillä haastaa joku Saakeli Arresterdramon? Kuppihan on helpompi. Arresterdramon vaan Omega Shoutmoni. Koska Omega Shotmon kuitenkin on siinä ennen kuin me päästään Arresterdramonin luokse, niin mä en tiedä kumpi niistä on helpompi ja kumpi on vaikeampi ja kumpi on helppo vaikea. Hakataan tää nyt välissä. Tää niin kovasti näyttää sitä toivoa. Taistellaan, me taistellaan, tai taistellaan, aina vaan. Se teko. Taistellaan me nyt. Ja aina se oli vähän helpompi kuin mä luulin. Hahaha, hippi aie. Saakeli, mennään antaa kaikille digimonelle turpasauna. Ei ukka enää pärjää siinä vaiheessa, kun turpasauna tulee. Antaa turpaa niille. Eikä sinä huomaa, että niillä on leveli tuolla digimonella, niin ne on ihan sairaan helppoja. Sillä ei oo mitään merkitystä. Levelillä ei oo mitään merkitystä. Aupa! Ai, anteeksi. Tyhmä poika, sinulle on kerrottu tämän aikoja sitten, että levelit täytyy ottaa huomioon. En minä semmosia ota. Huomio, ei semmosia. Ei meidän semmoista tarvi välittää. Kato, mikä tuo? Se on rantapallo. Se ei ole rantapallo. Ei ole sellaista. Mennään hakkaa Omega Shotmo. Eiku Arresterdrama. Joo kyllä, hakataan Arrester. Tänno mennään haastaa Arrester. Mehän piti silloin joskus hakata se, koska mä olin sitä mieltä, että se täytyy hakata, koska se oli huijari. Niin mä halusin, että mä hakataan se, mutta sitten mä en hakannut sitä, mutta nyt mä hakkaan. Käydään katsomassa, pärjäämmekö me sille. Jos emme pärjää, niin ainakin me saadaan oikoretti kuolemaan. Eikö siis, niinku, you know. Sitten me voidaan. Sitten me kuollaan, me spannataan kaupunki ilmaiseksi. Sitten kun me ollaan spannuttu kaupunki ilmaiseksi, sitten me voidaan mennä Vamdemonin luokse ilmaiseksi. Ja sitten me saadaan ilmaiseksi, ei oikein. Ja sitten juno. Sitten meidän pitää ostaa stealth chippejä varmaan ainakin yksi, niin ehkä me ei tarvitsisi olla niin sää. Hei, mene sinä pois. Taistellaan! Onks tää nyt vähän kestävämpi meteormo sitten? Oot siellä kestävämpi meteormo, niin? Vai mikä homma? Mikä homma? Hitto. Antaa palaa! Antaa palaa. Vielä yksi isku. Jos. Ha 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 ha. Oh yeah, voimaa. Tuosta vähän otetaan käpyjä mukaan. Anteeksi, olenko tiellä. No niin. Nyt mennään tää turpaa noille säkeli. Mitä pinokkeja että noin olikka. Enkeleitä. Pidomaanit! Tapellaanko? Oh shit, Tarna. Oh my god! Antaa palaa! Yes! Selkäsauna jokaiselle. Kaikille selkäsauna riittää. Kaikille selkäsauna on. Jumalan kämmenellä, et vaan ole selkäsauna ton. Antaa palaa! Sinne meni! Haha, minä voitin! Otetaanko vähän tavaraa täältä? Sieniä. Vehkeitä. Joo, ja sitten vielä vähän ruohoa mukaan. Ja hyvää rulloa.
Sitten. Sinä. Sinä siinä. Joo, nytkö ne menee nyt kanasta lähtee? Hyvä, nyt tapellaan. Joo, jätkä niistä pitää, let's go. Taistellaan, me taistellaan, me taistemme kuollaan aina vaan. Me emme pärjätä voi, asiathan ei huonomminkaan olla vois. Kaikenlaista. Taistellaan me nyt ja aina vaan, me taistellaan. Emme pärjätä voi, ei se hait. Niinku tuo 48 levelinen. Emme saata voittaa, mitä tekee tuo mun yksi Digimon limppinen. Kuollaan suosiolla, jee. Yeah. Okei, mä kuolen, koska muuten... Mä muutenkin, mä en tiedä, pukittiko limppu jotain vai oliko sillä joku efekti, mutta... Antaa olla, mennään kaupungille. Voi ei! Voi ei, Digimonit, ei! Kaku koko. Ne muuttuu! Extra Cross Evolution! Ohoi! Mikä niistä muuttuu? Vihreä plus punainen on... Kurainen. Oh yeah, oh yeah. Sain Greymon burst tomorrow. Anta palaa. Final signing burst. Yes, saat selkä sauna. Sinä et pärjää minulle, vai pärjääkö? Ja selviää tässä jaksossa. Älä yritäkö, minä sinulle annan selkäsauna. Kato, kun minä saan inkka. Yes! Sinä selkäsaunan saat. Yes! Yes! Tiedätkö mitä, jätkä? Tää on sun loppus. Antaa palaa! Yeah! Oh yes, final signing burst! Jees! Sinne meni. Me voitimme sen mesin. Inferno! Opimme uuden tekniikan. Oh wow! Nyt mä ymmärrän, jätkähän on melko voimakas semmonen. Jos mulla olisi ollut tätä erikoisrupperarmonia, niin en minä olisi voinut edes liikkua. Joo, minun armorini on niin iloinen nyt. Huhhuh. Hei, haluatko tehdä se uudestaan joskus? Mä menen kaupunkiin, niin tehdään siitä viikoittainen juttu. Moro! Tidididididu. Selvä homma. Me voitimme sen vahingossa. Mä olin jo valmis luovuttamaan. Oi, oli hyvä. Teillä on hyvä yhdistys. Yhdistelmänne loistavaa. Excellencia, mutta nyt meidän täytyy juosta takaisin. No, lähdetäänkö autopilotilla? Ehkä ei sitten Omega-Sotmonia kannata kuitenkaan haastaa heti perään, koska sitten me ei voida käyttää Exe-uudistoon. Exe, katsotaas. Joo, eiköhän. Joo, okei. Okay. Ei teillä kyllä bounty-jutut tai mitkä liian oo täynnä, mutta no, okei. Okay. Selvä, miten vain. Kelepaa mulle oikein okay, hyvin. Loistavaa. Omega Sotmon! No joo, okei. Omega Sotmon! Okei. No jos me haastetaan tuo ja kuolla. Onko täällä nälkä? Eikä oo nälkä pojilla, mitä hän? Eikä oo nälkä pojilla? Onko nälkä pojilla? Ei me ehkä ei haasteta sitä. Joo, antaa olla. Antaa olla sitten. Ei, tja. Syödään vaikka ja... Lähdetään autopilottilla ihan suoraan kotiin jo. Ja sitten annetaan Vamdemonille se sateen, eikö lasku, mikä varjo, ihan sama, myöprella myöhemmin. Ei se varmaan laskuvarjolla mitään tee, mutta
Miten vain? Ellei sitten se mene tuulen mukana niin korkealle, että se tarvitsee laskuvarjoa. Jos sillä on se viitta, niin sehän saattaa lentää tuulen mukana. Joo. Kyllä. Tapioka. Ottakaa tuosta. Voi veljet. Ai sulla vaan on nenäkin. Joo, ja hirviä nenäkää on. Ei toi hyvä. Kiitos. Ois niin meni haastattua, mutta ei me kyllä nyt pystytä. Ja sitten jos toisaalta jos mä nukun yöunet ja sit haastan ton ja sit mä käytän Exen, niin sit mä unohdan, että sinä samana päivänä mä voin enää uudestaan käyttää Exeä. Että ehkä mua ei kannatas tuohon. Tuo on vaan sivutehtävä, tehdään toi myöhemmin. Mut joo, ainakin ollaan nyt Arresterdam on voitettu ja saatu kaupunkille, kille. Lähdetään autopilotilla kotiin. Mennään kotiin, hyvä perkelauta, okei. Yes, I'll do my best. Oi! Sinä tulit takaisin rimpula, hyviä uutisia, Arresterdam tuli Floatia. Hän meni researchaamaan vehkeitä, se on hyvä homma. Turuemontti tuli Floatia, se meni viihdytysalueelle metsästämään tavaroita. Se on 79, ei oo 69, mut 79, eikö se oo ihan tarpeeksi lähellä? Joo, käydään sitten vielä korjaaminen teletta. Telekkä käydään korjaamassa. Ootko sinä ikinä korjannut telekkä? Okei, okay, otta. Yes, I'll do my worst. Business district on business district. Oletko sinä ikinä tehnyt bisnestä? Hyvä homma. Jokaisella meistä on omat bisneksensä. Miltä sinun bisneksesi näyttää? Kukoistaako bisnes? Hyvä homma. Moro, mitä jätkä tietää? Oliko kuoppainen tiehä? Mene pois, korjataan teltta. Hyvästi, moro. Joo, loistava. Kiitosti ihan sairaasti, joo. Aha. Joo, no niin, ei kai siinä sitten. Vielä sitten seuraavassa jaksossa se myöbrellä sille Vamdemonille, koska tästä voi tulla melko pitkä ja kuoppainen tie, niin... Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa. Se on hyvästi ja moi. Heippa näin!